Moi! Sori, mulla on vähän liukossa alusta. Mutta tänään mä näytän mun uusia petsiä. Tai uusia kun mitä mä muokkasin tänään mun yhden kaverin kanssa. Kaveri muokkasi toisen ja se tulee tänään meille yöksi. Ja joo, me varmaan otetaan video kun me katsotaan elokuvaa ja sellaista. Mut joo. Eli mennään videoon. Mä menen nyt pois ja sitten mä näytän nyt joo. Missä mä nyt te kyllä tiedätte. Hehe. Okei, mä menen. Mun kaveri muokkasi tällaisen. Se muokkasi. Toi oli sellainen, jos oli tässä vähän värikkä. En tiedä uskeen, se muokkasi tämän tällaiseksi. No, noi korvat oli sellaiset myös pinkit, mutta sellaiset vahvat pinkit. Se muokkasi niitä vähän sellaisiksi niinku kirkkaammiksi ja kauneimmaksi. Ja niin näin. Joo, mutta se on kauhean hyvä muokkaamaan, mutta sillä se on ihan ok. Ja mä muokkasin tällaisen, en mäkään mut oottakaas. Mä näytän millä kynsilläkaan mä muokkasin tämän. Mä muokkasin sen sellaisella jätskällä. Mä näytän sen nyt. Niin tää petsi. Tässä. Apua. On muokattu tällaisella Tyttö Angry Birds -lakalla. Tästä vähän jännää kimaltavaa, ei tule tummaa. Mä oon muokannut sen sellaisena. Ja joo. Joo. Tällaisesta tulla huomenna vasta julkiseksi. Koska mä en jaksa nyt ehkä ladata tätä YouTubeen. Tää tulee vasta huomenna sitten YouTubeen. Tänään ei voi katsoa tätä valitettavasti, koska huomenna varmaan laitan tää YouTubeen. Siinä kestää jotain tunti varmaan, kun mä saan laitettua tän YouTubeen. Okei? Mut. Niin. Joo, siis. Siinä oli tää video ja mä sanon teille moikka!